Ulkokalla -3, itäkoillinen 4. Nahkiainen -4, itäkoillinen 4. Hifki Lukko 0,2. Raahe -7, itäkoillinen 2, 24 kilometriä. Oulu Vihreäsaari -7, itäkoillinen 2, yli 50 kilometriä. Marjaniemi -7, itä 2 pilvistä, 23 kilometriä. Kemi 1 -3, itäkaakko 2, Ajos -3, kaakko 4, heikkoa lumisadetta 10 kilometriä. Ja Ajoksella lämpötilaksi on mitattu -3 astetta, tuuli käy kaakosta 4 metriä sekunnissa. Ilmassa on heikkoa lumisadetta ja näkyvyys 10 kilometriä. Meriveden korkeus on mitattu tänään kello 17. Kemi ja Oulu -4 senttimetriä, Raahe -3, Pietarsaari +0, Vaasa +6, Kaskinen ja Mäntyluoto +7, Rauma +8, Turku +2, Föglö +7, Hanko +8, Helsinki +15 ja Hamina +27 senttimetriä. Aallokon korkeus on mitattu tänään kello 16 Pohjois-Itämerellä ja se oli 1,4 metriä.